Globaali koronakriisi tuli ovellemme pyytämättä ja yllättäen. Suomalaisen yhteiskunnan ajautuessa suurempaan äkilliseen muutostilaan kuin kertaakaan sodan jälkeisenä aikana muuttui kaikki myös opiskelijoiden elämissä, kuin sormia näpäyttämällä. Opetuksen totaalinen digitalisointi, vaihtojen ja harkkojen peruuntuminen, opiskelijavalintojen äkilliset muutokset ja niin edelleen. Yliopistoyhteisö on ollut massiivisten ja haasteellisten muutosten edessä tänä keväänä. Helsingin yliopiston ja sen opiskelijoiden kyky sopeutua on kuitenkin ollut ihailtavaa. Yhdessä olemme pystyneet selviytymään haasteellisesta tilanteesta kuivemmin jaloin kuin kukaan olisi ehkä osannut etukäteen arvata. Myös Hyy on tehnyt valtavasti töitä kevään aikana opiskelijoiden oikeuksien toteutumisen eteen. Säännölliset tapaamiset yliopiston johdon kanssa, opiskelijoiden oikeusturvan toteutumisen varmistaminen, näkemysten kartoittaminen ja opiskelijoiden kokemusten esiin ovat olleet edunvalvontatyömme keskiössä avainsana tässä kaikessa on ollut yhteistyö. Aito ja pitkäjänteinen panostus koulutukseen on tie ulos kriisistä ja sen jälkivaikutuksista. Tiede yhteiskunnallisen kehityksen veturina tarjoaa meille ratkaisunavaimet. Tartutaan siis niihin. Yhdessä, tillsammans, together.